Ciao, meikäläinen on tosiaan Etsi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelaillaan tosiaan vähän Mindplexissa Hunger Gamesia ja yksin pelaillaan totta tosiaan, kuten näette, ja siitä vähän staffia mukaan. Ja sitten kun ollaan tää video kuvailtu, mennään rendaamaan videota ja pelataan samalla osua. Joo. Mä tollakin oikeesti saattaisin jopa halutakin tehdä osuvideota tälle kanavalle, mut se ei vaan oo mahdollista tällä hetkellä. Kuten mä siinä mun valitusvideossa kerroinkin, niin mun jostain syystä, kun mun FPS on jotain 120 tyyliä, niinku ilman kuvausta. Ja sit kun mä aloin kuvaa, niin se putoi johonkin 20. Et joo, se on aika pyllysty tavallaan. Mennään sitä jälkeen kun perään. Osan suomea. Mites sinä? Mä osaan myös juosta. Hei, hetkinen. Missä se oli? Rest in peace. My dog. Missä se on? Minne se meni se jätkä? No, ihan sama. Lähdetään tänne suuntaan. Anyway, mulla oli tässä videossa aihekki. Joka oli siis se, että voisin tehdä silleen, että mä editoin Skywars-videota. Jos jotkut haluaa nähdä editoitua videota, totta kai jotkut haluaa, jotkut ei. Ja mä en editoi Hunger Gamesia. Koska, niinku... Hunger Gamesia editoiminen, se ei ole niin kivaa. Sit siitä katoaa kaikki se kiva, in my opinion. Et Skywarsin joo, kyllä mä pystyn editoida. Silleen niinku leikkaa ihan kunnolla, mutta... Hunger Games, siihen en rupea kyllä. En niinku mistään hinnasta. Okei, jos mulla 3 miljoonaa annat, niin joo. Easy. Easy boy, easy. No, varmaan koska mulla oli parempaa kamaa ja mulla oli koira ja kaikkea, mutta shhh. Uhuu, 2 timanttia. Täällä on kaikki tryhardteja vielä alus. Well, I'm complaining about this. This situation is not for me. Anyway, toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta, jos tykkäätte, ettekä tykkäys. Ja jokainen, joka tykkää, saa oman vaahtokarkin. Ihan oikein. Ei oo mikään Pirkan... Okei, just sen Pirkan. Se on ekstran. Se on ekstran vaahtokarkki. Ajatelkaa. Niinku... Vaan silleen, että sä tykkäät videosta. Onhan se nyt aika vörtti. Ekstra vaahtokarkki. Saattaa olla myrkytetty, en lupaa mitään. Et silleen kannattaa vähän pitää varansa. Et likeminen saattaa olla vaarallista, saattaa tulla sormihyppyviksi. Ihan valikettamisesta. Mä en olettanut, että nyt tulis ketään. Okei, mä pysyn. Nää tiimaa. Nää tylyn oikeesti tiimaa vitsi tässä pelissä. Oh god. Nyt lähdetään alaspäin. Moi moi. Senkö mä stikkiä näin tietenkään. Nyt otetaan vähän HP:ta ylöspäin. Tuossa on webets sekä Tailsmass ja silloin puuha petäskin, niin webets please. Webets varo. Siellä on joku. Aikues. Koittaa mennä tälle. No okei, moro. I give up. No, vitsi. Käytän ton turhaan. Koitetaan päästä tänne. Silleen, että kukaan ei saa meidän suppletroppia. Tässä on jossain joku. Mutta ei anneta se häiritä. Mä tässä voitu jättää sille kengät, mut...
Ei se olisi ollut vörtti. Toi Edge on noob. Okei, okay. Eli tää on se, joka targetti sen koko peli. Voi kakka webet, se on täällä. Joo, tää on edelleen lähi, ettei kukaan tulos mistä. Everyone. No please, webets. Et jaksa tulla cleanaa. Meillä on kuitenkin kunnon fight games. Wow, tämähän rupas ärhäkäks. Siis, miksi sä et fightaa mua? Sun on ihan vertical fightaa mua, sulla on sen verran paljon paremmat. Noin armorit, kuin mulla. Joka on siis jotain ehkä puolipalkkii. Sulla on aika heikko miekka verrattuna muuhun edes. Tavallaan ymmärrän, miksi sä et halua fightaa. Ymmärrän ihan hyvinkin. Tämähän on oikeasti huono. Jos tää on targettanut sakkelia niinku koko pelin, niin mä targettaan muuta takaisin. Forter memory of sakkeli. En muuta lopeta. Forter memory of sakkeli. You really do deserve this. You really do. Nice. Droppa stikki, niin meitä rauhaan. Siis tää on vaan huono pelaamaan, myöntäkää. Noniin. Stop running! You target me all game and now run away. Okay, that's pretty good English. To be honest. Osuin saakeli. En muuten lopeta juoksimista. Stop running. Mä en lopeta oikeastaan peräisin juoksemista. Tää on niinku vuosituhannen pakomatka tällä jatkalla. Tää väl droppaa sille vähän taaksepäin, et se pystyy pravlaa mut just tolle. Aloittakaas DM, niin mä pääsen tappaa. Mua ei kiinnostais spawnilla joku hyyppä, mä haluu targettaa tän. Vain ja ainoastaan tän. Mua ei oikeastaan kiinnosta. Itse Arjan vois hankkii paremman minen. What? Varmaan tarkoitti nimen. En tiiä, toivottavasti. Mennään tuottaa myötä häpeä toi minen sanatus. Yes! Tää jätkä ei niin jätä mun rauhaa. Mennään äkkiä enchantamme Deathward. Me saatiin just tehtyä toi. Aiks niikei? Kohta räjähtää tavaraa. Aina räjähti. No anyway, en mä kyllä tiedä räjähtiks ne. Kyrlaklak. Mä saatiin rodi, nice. Thank you 4 rod. Ja sama onks toi parempaa vai huonompaa, ja nyt se on enchantattu, niin se näyttää siistiltä.
Mä epäilen, että tuolla on paljon lovemmat kuin mulla. Vitsi, tää jätkä lagas vaan. Se ei ollut kovin kiva. Ei ollut kovin kivasti tehty. Fear. Jee, mä sain se tapettua! Good fight. Tässä on vielä joku. Toi oli ihan niinkun 1v1, en mä nyt ala tasoittaa, kun mä oon hankkinut itselle tällaista kamaa. Mistä vitsi? Ah, se on siellä. Mä en nähnyt, kun sä olit niissä niikipoppa. Mun koira on rektaalla. Joo, GG. Lol. Mä yritin antaa mun koiran tappaa sen, mut se vähän pissi. No mutta, GG. No toxic. Mutta GG, kiitos kun katsoit tätä videoa, jotta te tykkäätte tätä videosta, se pitää painaa likeä. Ja mulla ei ollut muuta tällä videolla, se olisi seuraava videosta, ciao.